kuulumisia pitkästä aikaa. Kikserin kanssa oltais menossa mailiajoon. Ja itse asiassa piti mennä sinne jo tossa kuukausi sitten, mutta oli vähän jarrujen kanssa ongelmaa. Kun mä otin tän keväällä käyttöön, niin jarrukahva meni ihan pohjaan asti. Ja tuntui ihan tehottomalta. Niin ja näissähän on ollut valmistusvikaa, tai siis niin kuin tyyppivikaa, että Kikserissä on ihan surkeat jarrut. Niin mä tilasin tän Brembon pääsylkän tähän RCS 19. Ja sitten asentelin sitä. Ja eka se tuntui ihan ok, mutta sitten se ei vaan niin kuin, alkoi sekin menee pohjaan ja oli epäily, että on vuoto jossain tai jotain muuta ongelmaa. Ja ilmasin jarruja ja kaveri tuli kans kaveriksi apuun siihen, ilmattiin jarruja ja ei onnistu millään. Ja mä kävin ostaa sen automaattisen, mikä se on se ilmauslaite, mikä tulee kompuraan. Ilmattiin sillä ja taas tuntui hetken paremmalta, mutta ei. Sitten mä tein sille, että mä laitoin tohon nippusiteen tohon kahvaa, että se oli puristuksissa yön yli. Ja sitten mä tarkistelin, että onko vuotoa missään. Niin täällähän oli vuoto sitten, tää banjo vuosi. Ja sitten mä vaihoin takas ton vanhan banjopultin ja uuden tiivisteen. Niin ja sitten kiristettiin se momenttiin. Niin sitten se alkoi pitää. Ja sitten ilmattiin ne. Ja ilmauksessakin oli vielä silleen, että tää ilmausnippa, niin tää otti ilmaa tuolta välistä. Niin tohon kun laittoi sitten rasvaa ja ilmas sitten, niin sit se toimi. Ja nyt on kyllä niinku ekaa kertaa Kikserissä jarrut. Jumaleissa nyt on hyvät. Pikkusen sais tietenkin olla aina jarrutehoa lisää, mutta sit pitäisi vaihtaa noi satulat. Mutta on toi nyt niinku mun köröttelyvauhteihin toi riittää. Mutta tosiaan toi jarruongelman takia ei päästy silloin noin kuukausi sitten niin sinne Hallin lentokentälle mailiajoon. Mut nyt olisi Pudasjärvellä lauantaina 13.7. olisi tarkoitus mennä kattoo mitä kulkee. Elikkä viime vuonnahan tää kulki sen 281. Ja silloin oli yhden hampaan pienempi eturatas siellä. Nyt siellä on isompi eturatas vaihettu. Sen lisäksi on käynyt Vittaniemellä. Sinne ajettiin uusi ohjelma sisään. 165 heppaa takapyörältä ja käyrä on semmonen aika suora. Elikkä ihan unelma nyt sen puolesta. Sen lisäksi mä otin tästä nää kaatumatapit pois, mitkä oli tässä törötti. Ja rekkari on pois. Ja peilit on pois. Peilien tilalle mä tein itse tommoset komeet, tai ei niin komeet, suojat. Mä laitan siihen luultavasti teipit vielä päälle. Sillä että ilmavirta tulisi täältä sillä kivasti. Mutta on nyt noinkin paremmat kuin ne peilit oli. Mut näillä asetuksilla niin tavoite olisi semmonen 310. Yli 300 on pakko mennä, mutta 310 on se mitä tavoitellaan. Ja se olisi kyllä aika kova, koska tää on niinku käytännössähän tää on vakiopyörä. En tiedä. Saa nähdä miten käy. Hämeenkyrön nopein mies, eli Siekkisen Iivo lähtee mulle mekaanikoksi mukaan. Niin mä sysään kaiken vastuun Iivolle, jollei pyörä kulje tarpeeksi. Niin ja sitten tuli hommattu uusi kypärä. Premierin Devil Carbon ST19 sopii pyörän väreihin ja sitten se on 200 grammaa kevyempi, mitä oli toi vanha kypärä. Niin senhän pitäisi tuoda jo runsaasti huippunopeutta lisää. Ja sitten mä tajusin, että mullahan on nahkapuussa ne polvipalat, niin
ne oli mulla viimeksi päällä, niin ne mä otan pois. Nekin kuitenkin, kun tossa pitää jalkaa tällain näin, niin se töröttää just tossa. Niin nekin totta kai pois. En taju miksi mä en viimeksi sitä tajunnut, mutta ne pois ja sitten uusi kypärä. Ja ei kai siinä. Niin, ja nyt on tosiaan toi keula liinaan. Mä tein tohon tommoset holkit. Niin täältä lähtee liina ja se tulee täältä menee toiselle puolelle tohon noin ja siellä samanlainen kiinnitys. Niin sillä saa keulaa vähän laskettua. Nyt sitä ei ole laskettu vielä yhtään, mutta luultavasti tosta lasketaan sillä lailla, että tulee jonkin tohon asti. Ihan semmonen maltillinen pieni keulan kevennys, että haukkoo sitten ilmaa paremmin. Ei kai siinä. Lauantaina nähdään, miten se kulkee.